otettavana. Kakkosena listalla tällä hetkellä siis Kimi Räikkönen ja Kimin mukana kierretään jälleen tuota Syheröä osuutta, joka siis on rakennettu tuon ovaaliosuuden sisään. Ja jos katsotaan tuota Kimin ensimmäistä sektoria, niin ei ole tälläkään kierroksella tulossa mitään sellaista aikaa, jolla muutettaisiin tuota tulosliuskaa. Eli Kimikin joka tapauksessa siitä on lähettävä liikkeelle, että yhtään turhaa tuolla radalla ei kukaan aja. Ei varsinkaan Kimin tasoisen kuljettajan tarvitse enää sen kummemmin harjoitella mitään, että kyllä siellä nimenomaan jokaisella kierroksella on oma tärkeä tarkoituksensa, minkä takia tuota rataa kierretään. Ja tässä saattaa olla semmoinen vähän pidemmän stintin ajaminen vielä tähän loppuun nyt kyseessä, tai onkin selkeästi. Montoya kiertänyt radan 17 kertaa, Kimi siis 21 kierrosta.